Morjesta vaan ja tervetuloa ohjelmaan Videosäkki. Sinä olet tullut katsomaan jälleen kerran uutta unboxausvideoa. Ja nyt on heinäkuun 18. päivä herran vuonna 1900, ei vaan 2021. Ja mulla on tässä tämmönen pussukka. Ja tää on pitkään mulla nää setit on ollut täältä. Mä hain nää Lukalta. Varmaan 2 kuukautta sitten on tää. Mutta kun on ollut Apassilla asiaa, kaikkea muuta ohjelmaa, niin tää unboxaushomma on vähän jäänyt tästä paitsioon, mutta mä lupaan nyt ottaa kiinni nämä unboxausrästit ja sitten tiedät myös sen, että niin siellä on pari lahjoitushommaa, mikä tässä videolla, mutta ne kyllä on tulossa, että jos siellä lahjoittaja ihmettelee, että mihin helvettiin se on unohtanut mun video, niin no worries, on tulossa. Mutta otetaan tässä nyt ulkoilma-unboxaus sitten ja aloitetaan tästä tämmöisestä postipaketista. Mä en itse asiassa tiedä yhtään mitä täällä on, koska tääkin on varmaan saapunut joskus kuukausi sitten, että oi helvetti mitä ihme pöly. Vittu mua vituttaa tämmöiset paketit, missä on tämmöistä villaa sisässä. Hirveä ympäristöpompi. Niin vittu on se satana äijä kattelemassa. Mä en kaipaa vittu yleisöä tänne, saatan. Mutta juu, ui, Star Video, SOS, Heat Jack, SOS, tämä on kaappaus. Tää taisi olla se Ruggero Deodaton filmi, mutta tää multa löytyikin kyllä sitten Nordic Video julkaisuna VTC-versiona, sateenkaari VTC, perkeleen villa saata. Varmaan kohta soitetaan joku hakee mut pitkään ja me mielisairaala. Mutta joo, he halusivat kasoittaa rahaa, mutta mikä on lunnainen todellinen hinta? En ole tätä elokuvaa katsonut, mutta se on varmasti hyvä, koska tässä on lentokone ja tässä on kyse sitten tosiaan Star Videon kasetti, että tiedätte. Force Case Kotelo, se on tätä Star Videon tämmöstä, mikä tää on, RGB tämmönen, punaviheriä raita, en mä tiedä miksi tätä sanotaan, joo. Mutta ei mitään, se oli se. Sitten tässä on vähän pienempi paketti tullut postissa. Täällä on varmastikin DVD-levy sitten. Katsotaan, mikä täältä löytyy. Joo. Toivottavasti tuuli ei kauheasti kohise tähän kamera. Ui, kohtiis Walker. Elikäs ei Walker Texasista, vaan toi Ed Harrisin Walkeri. Eli tää on toi Alex Coxin ohjaama. Ja tää on Universalin suomalainen DVD suomenkielisellä kansilla. Enkä ole kyllä ikinä nähnyt tätä myynnissä. Ostin Facebookin ryhmästä. Varmaan, mitähän taisi olla, 15€ tai jotain semmoista. Että tää on toinen toi Alex Coxin leffa, se Repoman on kans julkaistu tässä samassa sarjassa. Niin nyt on tää sitten toinenkin. En oo pitkään aikaan nähnyt, mutta siis oon kattonut Esseltä video VHS:ltä. Ja tämähän on varsin mielenkiintoinen westerni, että siis se on niinku sijoittuu 1800-luvulle, mutta silti tässä on niinku helikoptereita ja siellä on tietokoneita ja kaikkea niinku. Tää on niinku selvästi tämmönen poliittinen kannanotto, mikä on vaan naamioita tämmöiseksi, en mä edes tiedä, todellisuutta sekoittavaksi westerniksi. Mutta tää varmaan menee kyllä heti tänään katseluun sitten kyllä, koska muistaakseni tää oli ihan hyvä, mutta jos tää on niin hyvä, niin mä palaan sitten mun tuossa lähetyksessä tuossa. Kuukauden suosittelut sitten. Ja muistakaa hei myös niinku sitten tulla katsomaan sunnuntaina on Videotalk, eli englanninkielisessä Videotalkissa on sitten unboxausta. Mä unboxaan livenä sitten, mulla on 4 isoa ulkomaista laatikkoa on unboxottavana siinä sitten, että tulehan sunnuntaina katsomaan sekin sitten. Yes. Vielä oli yksi avaamaton postipaketti, sieltä löytyy. Ei. Stop press, ei saakeli, en katsokaan. Minä en tänään katsele Valkeria, minä katselen tänään Al Pacino homovilmi, Cruisingi kyllä. Eli tää, missä Al Pacino näyttelee tätä undercover-kyttää, mikä menee siis New Yorkin näihin homopiireihin sitten, sinne homobaariin soluttautuu. Ja hänen tarkoituksena on sitten löytää tää homomurhaaja. Eli siis joku tyyppi, mikä homoseksuaali sitten tappaa. Tämä oli hyvin kyseenalainen elokuva aikanaan ja
Vissiin Al Pacino ei varmaan vieläkään tästä kauheasti halua puhua. Ja tämä on William Friedkinin ohjaama. Oli kyseenalainen filmi, herätti paljon negatiivista kritiikkiä ja myöskin niin kuin, siis ei ollut mikään kamala menestys tähän aikaan. Mutta siis olen nähnyt parikin kertaa ja kyllähän tämä on ihan ok leffa. Ehkä vähän hidastemponen, mutta ei nyt mitenkään mun mielestä niin kuin verrattavissa tuohon toi William Friedkinin vaikka French Connectionin tai Live and Die in LA. Ei tämä niin hyvä ole. Mutta niin kun, joo, mielenkiintoinen filmi yhtä kaikki kyllä. Ja tässähän näitä kuuluisia nämä subliminaaliset hardcore insertit on sitten tässä Arrow Videon Blu-rayssa sitten tallella. Eli siinä näkyy, kun menee kikkeliä pyllyyn niin kun tässä yhden freimin otoksissa niin kun negatiiviväreinä tai sillain, miten se nyt onkaan tehty. Ei se ollut negatiivista vedetty, vaan ihan niin kun välähdyksinä näkyy kyllä sitten kaikkea tämmöistä irstaista. Että kyllä tää on vähän astetta tämmönen rajumpi mainstream-leffa, kyllä tää Cruisingi. Oi oi, Cruisingi. Mutta joo, sitten mennään tähän VHS-osastoon ja ensimmäisenä meillä on, kunhan mä saan putsattua nää perhana pakkausvillat tästä, se on Francis Ford Coppolan Zoetrope Studios Apocalypse Now, ilmestön kirja nytten, kyllä. Tää on merkillinen tää kansi. Tää on niinku täysin erilainen kansi design kuin mitä Esseltä videoissa muissakin on. Tää on varmaan toi American Zoetrope määritellyt sitten, minkälainen kansi tässä sitten on. Ja ihan tyylikäs kansi kyllä. Tätä mulla ei oo jostain syystä oo koskaan ollut tätä ilmestyskirja nyt Theatrical Cuttia VHS:llä, mutta nyt se on sieltä sitten. Kiitoksia sinne Lukalle sitten tästä herkkupallerosta. Sitten meillä on vähän draamaa. Poika muovikuplassa, John Travolta, kyllä. Filmi Poika muovikuplassa, John Travoltan suuri läpimurtoelokuva Yhdysvalloissa. Filmi kertoo nuoresta pojasta, joka elää eristettynä muusta maailmasta. Taistelu normaalista elämästä saa hänet yrittämään epätoivoista ratkaisua. Mulla on tää omaksin pahvikantinen versio ollut, mutta niinku guess what, en ole katsonut tätä Poika muovikuplassa, jossa siis John Travolta esittää. Tää on tämmönen TV-elokuva, draama-elokuva, niin en oo kattonut, mutta joo, hieno on kyllä kuitenkin Nordic Video julkaisu tää sit kuitenkin. Sit oli joku tämmönen, en mä tiedä mitä helvettiä, mitä saatanaa, Luka heitti mukaan, trailer-kaset. Tää on joku trailerikasetti, ruotsinkielinen julkaisu, That's Crazy. Itse asiassa tää, mun mielestä tää That's Crazy ei soo täsmää tähän, niinku tää on väärä filmi täällä sisällä, täällä ei trailerikasettia sisällä, mutta en mä tiedä mitä helvettiä mä tällä teen, haluaako joku, voi tulla hakeenkönä ihan hyvin. Sitten meillä on vittu moottorisahamurhaaja, vittu Motorsågs Massakern, eli ruottalainen VHS. Ja tää oli Total Förbjuden Tvåkanger. Nu frisläppt av censuren, elikkäs leikkaamaton versio. Tää on Atlantic-filmin julkaisema ja tää julkaistiin joskus 2000-luvun alussa sitten. Eli ihan samoihin aikoihin kuin Suomessakin sitten tää vihdoinkin vapautui sitten pannasta tämä moottorisahamurha. Ja mä olin vähän pettynyt, koska mä ajattelin, että tää olisi se ollut se leikattu versio, koska Motorsågs Massakern niin julkaistiin Ruotsissa 90-luvulla leikattunakin versiona sitten, että se oli joku 1,5 minuuttia tai jotain semmoista leikattu, niin se versio mua olisi kyllä kiinnostellut, mutta joo, iso koppanen ruottalainen julkaisu tästä hienosta leffasta on sitten tässä Motorsågs Massakern sitten, kyllä. Sitten mulla on joku tämmönen Wild Style. Tää on, takakansi on kirjoitettu isolla, en mä uskomaton! Ei vittu, en mä kehtaa nyt pihalla huutaa kyllä. Breaking, rapping, scratching, graffiti. Uskomaton uusi tanssityyli, akrobatiaa kadulla, rytmikästä tarinointia tukevan funkin tahdissa. Viimeisin diskovillitys, jossa on levysoitin saa uuden käyttötavan. Spraymaalilla luotuja kansantaidetta maanalaisen seilillä. Tässä elokuvassa näet ja kuulet näitä New Yorkin katujen kuumia ilmiöitä, kun seuraamme Zoron, Rosen ja Wadein ja Virginian seikkailla Bronxin ja Manhattanin kadulla öisin. Joo. Ensimmäinen aito Breaking-elokuva kyllä on tässä kyseessä sitten, en ole nähnyt, mutta nämä on näitä tämmöisiä 80-luvun kummallisuuksia, mitkä esittelevät breakdanceja ja rap-musiikkia, että niinku voi olla ihan mielenkiintoinen tämmöinen ajankuva sitten. Joku tyttö tuli tänne, tuleekohan se katsoa mun kanssa VHS? Epätoivoiset, Harley-videon epätoivoiset. Kaksi poikaa kiertelee uusata moottoripyöräin, ottaen osaa motocross-kilpailuun ja ansaitakseen hieman rahaa. Joo, eli Harley Video ja Walters Video
kansilla. Eli näähän on, no, The Loners on tää elokuva, Dean Stockwell, Pat Stis, Todd Sussman. En tiedä siis, no varmaan ei näitä nyt usein näe liikkeellä, kyllä näitä Walters videokasetteja kyllä, mutta niin, no, tässähän taas tämmönen, ei tää kyllä sitä varmaan halutuimmista ja harvinaisesta päästä ole tää epätoivoiset, mutta hei, onpas siinä kuitenkin. Hyvännäköinen kasetti ja hieno kansi, ei siinä, ei siinä. Sitten on, oi, lännen kuva, tämähän mulla löytyykin jo. Tää oli itse asiassa tupla, Kosto aamun koitteessa, The Twilight Avengers. Joo, tää itse asiassa taitaa löytyä myös Coderedin DVD-näkin, tää Kosto aamun koitteessa. Ja tää on tosiaan Videotimein julkaisu, Isokatu 1 Kokkolasta on tullut tää kasetti. Ei nyt mikään kauhean harvinainen, että näitä näkyy aika usein myynnissä, että en mä muista. Tää oli joku paketti, minkä mä Lukalta osin, eli siis tässä on useampi paketti Lukalta, minkä olin ostanut. Ja ne vasta hain sitten pari kuukautta sitten ja nyt vasta unboxaa, että jos mietitte. Mutta joo, Kosto aamun koitteessa tää pitää pistää jokin arpajaispalkintoon tai johonkin kohtaan, koska en mä ihan kahta tarvi sitten, joo. Hei, lisää länkkäriä, tää itse asiassa ei tullut Lukalta. Tän taisin ostaa Huutonetistä ihan vaan, oliks tää vitosella, kun Arsi vinkkas tästä. Trinity ja saatana, ei vaiska, haha, Trinity ja sartana. Tää itse asiassa oli silloin, kun mä tein sen sartanan liven, niin mun mielestä silloin tää oli huudossa. Eli tästä on niin kauan, kun mä oon tän ostanut kyllä, että en tiedä, niin se aika vaan kuluu. Mutta siis tämähän ei ole oikeita näitä sartana-elokuvia, että tää on näitä sartana-kopioita. Ja siis kuten huomaatte, niin tähän on sitten yhdistetty toinenkin kuuluisa länkkäriäijä, eli Trinity sitten tähän samaan elokuvaan. No joo, Gerit-videon julkaisu on tässä kyseessä. Ei nyt varmaan mikään yleisin Gerit-video, että sattumalta tää nyt sattui löytää ja ei nyt ketään muutakaan ollut sitä sitten huutelemassa, niin lähti tämmönen spagu-westerni sieltä sitten mukaan. Hei, tässä oli hyvä. Trinity ja Sartana panevat turpiin Morganin revolverisankareille, että tiedätte, kovaa tavaraa, aisää mari. Juu, Violated, yön uhrit, tää kans taisi mulla olla kyllä. Tää on tuplakappale. En ole nähnyt, ja tää on joku box office videon julkaisu. Sisterhood on tän oikee nimi. Miten tää jotenkin tuli? Sisterhood, se taisi olla se post-apokalyptinen action filmi, mutta tää ei oo kyllä se, tää on joku muu. Directed by A.K. Allen on tän ohjannut, en tiedä. Heittäkää mulle kommenttia, jos ootte tän kattonut. Onks tää mistään kotoisin? Kannattaako tää kattoo? Mutta mä vähän luulen, että tää taitaa olla tämmöstä peruspotaskaa kyllä ehkä tämä kasetti sitten. Mene ja tiedä. Sitten oli Juhannustanssit. Ui, tämähän on R-videon julkaisu. Ja tää on näitä harvinaisempia R-videoja. Tämähän on ruottalainen leffa. Ja tätä mä muuten esittelin siinä kotimaiset elokuvat livessä. Mutta siis, hei vittu, mä lupasin, että mä katon tätä. Mä en oo vieläkään kattonut tätä, vaikka aikaa on kyllä ollut. Syyttäkää minua, minä olen laiska, paskahousu, mutta en vaan oo saanut katottua. Mutta tää on kyllä semmonen kotimainen elokuva, että tää ilman muuta kiinnostaa kyllä kattoa. Tämähän perustuu siis, tää on ruotsalainen leffa, mutta tää perustuu tähän Hannu Salaman Juhannustanssit kirjaan, mikä joutuiko se linnaan siitä, kun se kirjoitti tää peräti ja Kekkonen armahti vai? Mä puhun ihan omiaan, sekoitan johonkin toiseen juttuun, mutta kyllä tää siis Juhannustanssit oli tämmönen kohuelokuva siihen aikanaan kyllä tää Hannu Salaman kirjaan sitten. Ja sitten tää oli niin kuuma peruna Suomessa vielä, että niin kuin Ruotsissa jouduttiin sitten kuvaan tämä elokuva. Puhutaankohan tässä ruotsia? Kyllä tässä puhutaan ruotsia. Tässä lukee oudosti, että toiminta-elokuva. Ei tää kai toiminta-elokuva. Mutta väri ja tekstitys suomeksi. Eli mä oletan, että tässä puhutaan ruotsia sitten. Mutta joo, tää vittu, jos mä en joskus sano tästä mitään, tämä on kattelun, niin teidän pitää patistaa. Mutta nyt sakeli Vilho, niin katso Juhannustanssit kyllä. Ehkä sitten ensi juhannuksena tai jotain. Hehehe. Sitten meillä on oi, ainoa paras elokuva, ja sehän on tietysti Dead 5-3, niin joo, tää tuli Lukalta. Joo, tosi paskaset, ryppyset, molokannet, mutta tää on sentään, ainakin luulisin, että leikkaamaton versio kyllä, ellei tää on joku TV-versio. Tää taisi olla vissiin lyhyempi kuin kotimainen kasetti, en mä tiedä, mutta niin kun joku juttu meillä oli ton Danielin kanssa siitä, mä en nyt muista tarkkaan. Mutta kyllä tässä niin kun ainakin väkivaltakohtaukset varmaan on kohdallaan kyllä, eli
se mitä sitä suomalaisesta kasetista oli leikattu, oli ainakin se, kun mummu palaa ja sitä ammutaan utsilla. Se kohtaus mun mielestä oli leikattu. Ja sit kun se tekee, Bronsoni tekee ansan, missä puukko menee sen yhä ja ottaa sitä sisään, niin sekin oli leikattu suomalaisesta. Mutta jos en nyt väärin muista, tästäkin on aikaa, kun mä kaappasin tämän, mutta niin kuin muistaakseni ne oli tässä kyllä ihan paikallaan tässä hollantilaisessa versiossa sitten jo. Mutta kyllä joo, Dead Wish 3, se on pirun kova Michael Winner ja Bronsonin vilmi kyllä sitten. Että jos et ole ikinä Dead Wish 3 nähnyt, niin juman kautta sun pitää kyllä se katto Insidiousissa. Sitten on vielä pari Norrisia. Ui ui, Chuck Norris, Breaker, murskaajat. Ja mullahan kyllä oli Chuck Norris, Breaker, murskaajat. Mutta siis tällä on eri, jostain syystä Magnum-video julkaistaan kahdella eri kansitaiteella. Eli se mikä mulla on, on se toinen versio, on se missä mä oon nyt täällä pihalla unboxaamassa, kun on hieno keli ja katsojat itse asiassa toivo tätä, että pihalla saisi olla enemmänkin kuvaamassa videota. Mutta siis mulla nyt tietenkään ei ole mukana sitä toista versioa Breakerista, mutta siinähän oli se kuva siitä pöllittyistä karate-kauboista, se missä Chuck niin kuin lyö sen tekstin palasiksi, niin se oli siinä toisessa versiossa kannessa. Mutta tässä nyt on vähän tylsemmällä kannalla tää, mutta hei, kyllähän murskaajat pitää olla kummallakin kansivariaatilla, eikös juu. Kyllä mun mielestä aika paska filmi on, mutta oliks tää nyt 7-8 vai mitä? Tehty periaatteessa ennen kuin Chuck Norris oli semmonen superstara sitten, mikä siitä tuli. Periaatteessa niin kuin tämän leffan myötä, yksinäinen Susi McQuaidin myötä, sitten Chuck Norris, hänestä tuli superstara sitten. Olis tää vuodelta 82, eikun vuoden 84 elokuvan menestysvideolla sitten, joo. Muistaakseni tää oli jo aikaisemmin, mutta niin kuin kyllä viimeistään tää filmi pisti Chuck Norrisin sitten maailman kartalle. Tämähän on oikein loistava tämmönen moderni westerni kyllä, yksinäinen Susi McQuaid. Ja kyllä varmasti, ei tää mun mielestä ehkä Norrisin paras filmi on, mutta siis kyllä tää varmasti on top kolmosessa Norrisin filmejä kun listataan. Upea Barbara Carrera on tässä, hassu lemmen kohtaus on, ja sitten tietysti se ihan mahtava kohtaus, missä Norris vetää, se on haudattu se autossa sinne, tiedätkö, hiekkakuoppaan, ja sitten se ottaa huikat kaljesta ja huutaa ja painaa kaasua ja mallauta se. Se jeppi niin kuin lentää sieltä maan alta. Se on mahtava. Hienot musiikit, hieno kuvaus. Tämä on niin kuin, ihan niin kuin, olisi tehnyt niin kuin, tehdä kunnianosoitus Sergio Leonelle tämä leffa niin kuin, musiikkeja ja kuvauksia myöten. Hieno scope-kuvaus, mikä tietysti tästä fullscreen VHS-versiosta ei nyt niin näy välity, mutta niin kuin, kuitenkin. Yksinäinen Susi McQuaid. Ja hei, tässä on Nordic Video julkaisu. Tämähän mulla joskus aikaisemmin on, mä oon sitä edellisessä videossa esitellyt, mutta se oli Betamax-kasetti. Ja mä vaihdoin sen Arsille johonkin. Ja nyt mulla on sitten ihan VHS-kasetti ja hyväkuntoinen kasetti. Kiitoksia Lukalle tästä. Tää on kyllä jokseenkin aika harvinainen kasetti, tää yksinäinen Susi McQuaid kyllä, mutta tämähän on julkaistu kyllä sitten sinä toisenakin versiona sitten. Mä en muista nyt. Vittu, mistä mä en puhun, en mä tiedä. Mutta kuitenkin siinä on, ei niin, se tarkoittaa sitä VTC-versio. Joo, se multa kans löytyy. Muuten samanlaiset kannet, mutta se oli se VTC-video. Mutta joo, siinä on Norrik video, yksinäinen Susi McQuaid. Luetaan nyt tähän loppuun vielä sitten takakansiteksti, koska se on aika lyhyt. Hänen nimensä on J.J. McQuaid, yksinäinen Susi. Hän on erakko, kova mies, joka toimii lain tällä puolen omien ehtojensa mukaan. Chuck Norris, Barbara Carrera ja David Carradine. Loistavaa matskua kyllä. Katso tämä, jos et ole tosiaan nähnyt se tätä vielä. Yes. Hei, semmosia mulla oli tällä kertaa. Toivottavasti nautitte mun tästä pienestä visitistä tänne luonnon helmaan. Oon siis täällä Mältin rannassa Tampereen keskustassa sitten, että täällä muitakin ihmisiä näkyy ja pyörii, mutta ei mua paljon kiinnosta. Joku äijä alkoi tuijottaa tossa, mutta onneksi se lähti menemään. Ei mitään, hei, kiitos että katselit ja pistä peukkua jos tykkäsit ja tilaa kanava jos et on vielä tilannut. Ja muista, että lauantaina on sitten taas live-lähetystä ja muista myös se unboxauslive sitten Videotalk-kanavalla. Pistä Videotalk myös tilaukseen, jos ei sekään ole vielä tilattu, jotta et missaa sitten tätä sunnuntain lähetystä, jossa unboxetaan taas uskomattoman siistiä kamaa. Se on todellakin taattua. Jes, ei muuta, mutta se on moron nyt täältä. Over and out. Bye bye.